näyttelijöiden someaktiivisuus on mun mielestä semmoinen kiva bonari. Mun mielestä on ihana nähdä, että mitä jengille kuuluu somessa ja jotenkin mitä duuneja he on tehnyt. Tai ihan jotain, tiedätkö, arkielämää, mitä on sattunut omassa elämässä, mutta mä en näe, että se on mikään semmoinen kynnyskysymys tai että se ei ole semmoinen peruste, millä tavalla mä jotenkin arvottaisin näyttelijöitä, mutta totta kai se on hyvä keino myös pysyä ihmisten mielessä ja esitellä omaa osaamista. Näyttelijän someaktiivisuus ei ole tärkeää minulle. Ymmärrykseni nykyajasta on sillä lailla valitettavaa, että ilmeisesti monet roolitukset tapahtuvat vähän sen kautta, että kummalla on enemmän seuraajia. Se on harmillista ja itse aion välttää sitä viimeiseen asti. Mulle henkilökohtaisesti ohjaajana ei ole, mutta tietysti sillä on merkitystä, jos haetaan jotain tiettyä kohdeyleisöä, varsinkin niin kuin nuorempaa yleisöä, niin silloin sillä somepresenssillä on merkitystä. Mun mielestä ei ole yhtään tärkeää. Se ainoa mitä on tärkeää, koska joskus mä oon jahdannut jotain näyttelijää, koska ei ole edes puhelinnumeroita missään, niin se ehkä kannattaa laittaa jonnekin ainakaan. Niin salainen numero, se on vähän vaikea. Someaktiivisuus niissä elokuvissa, mitä ehkä me tuotetaan tai kehitellään, niin kuin vaikka nyt Kauhua viime aikoina, niin joka kuitenkin Suomessa on kapean kohderyhmän, niin sille ei ole sellaista merkitystä. Mutta sitten tietysti, jos lähdetään tavoittelemaan jotain tiettyä nuorta kohderyhmää vaikka Suomessa, niin se voi olla sellainen, mitä jotkut arvostaa. Mutta jos ei se tunnu luontevalta, niin mun mielestä sitä ei kannata missään tapauksessa tehdä. Ei se kuitenkaan ratkaise. Kyllä se on sitten se olemus ja se, ainakin mikä meille merkitsee. Siis mä en ole Instagramissa, että mä oon sen verran fossiili nytten, että mä oon pelkästään Facebookissa, missä ei ole enää ketään muuta kuin minä ja mun äidin ikäiset ihmiset. Niin mä itse en etsi siis somen kautta näyttelijöitä, mutta mä oon ymmärtänyt, että tosi monet tuottajat ja ohjaajat löytää myös näyttelijöitä somen kautta. Niin mulla on ehkä vähän, niin mä en osaa antaa yksiselitteistä vastausta. Mä luulen, että somesta ei ole haittaa näyttelijälle, mutta mä uskon myös siihen. Mä en tavallaan haluaisi, että kukaan joutuu avaamaan sometiliä sen takia, että se on ainoa tapa olla olemassa ja ainoa tapa saada rooleja. Niin sen takia mä haluaisin niin kuin rohkaista siihen, että myös muita reittejä löytyy. Mä oon sosiaalisen median käyttäjänä jotenkin niin keskiajalla, että mä seuraan vaan ihan mun lähimpiä ihmisiä sosiaalisissa medioissa ja lähimpiin ihmisiin kuuluu myös näyttelijöitä, mutta jos heillä on ammattiprofiili, niin mä seuraan sitä niin kuin ammattini puolesta, mutta ja oon siis kiinnostunut myös sisällöstä, jota heillä on siellä, mutta sydäntäni kiinnostaa ne heidän henkilökohtaisen elämän asiat, mutta ehkä sellainen asia, että jos näyttelijä tai kun näyttelijä on aktiivinen somessa, niin silloin se on mun mielessä. Ja mä esimerkiksi käytän Instagramia. Facebookia mä käytän tosi vähän, mutta Facebookissa sitten taas yritän niin kuin pitää mun verkoston tosi laajana, koska mä käytän Facebookia nimenomaan silloin, kun mun pitää löytää joku ihminen. Tai mä haluan löytää jonkun ihmisen. Tuottajan näkökulmasta niin mua kyllä auttaa se, että näyttelijä on aktiivinen somessa. Oli se sitten niin kuin henkilökohtaista tai ammatillista sisältöä, niin silloin pysyy mielessä ja silloin niin kuin, joo. Kyllä se on mun mielestä tärkeää, että tuo itseään esiin somessa, koska nykyään niin, maailma on muuttunut, että nykyään ei yleensä anneta edes kortteja välttämättä. Tai, että kyllä mä sanoisin, että some on hyvä alussa niin ottaa yhteyttä muihin elokuvan tekijöihin. Ja jos saa sähköpostiosoitteen, niin sitäkin kautta kannattaa. Ja suosittelen aina laittamaan jonkun showreelin. Että jos vaan laittaa viestiä, että haluaisin näytellä, niin se ei välttämättä sillä perusteella ole vaikea ehkä roolittaa ketään. Mutta jos näkee jonkun showreelin, niin, ja jos vaikka ei olekaan mitään leffoja, mitä sä oot tehnyt vielä, niin sit suosittelen kuvaamaan itseäsi teet kohtauksia jostain lempielokuvasta vaikka, että saa jotain niin kuin näkee, että mikä on näyttelijän tyyli ehkä. Jos ajatellaan niin kuin näyttelijää ja someaktiivisuutta, niin mä sanoisin, että se some ei ole lähtökohtaisesti niin kuin mikään semmoinen kynnyskysymys, vaikka
mun mielestä niin kuin roolien saamisessa tai siinä niin kuin casting-prosessissa. Totta kai se on kiva, että jos näyttelijä eri projekteja niin kuin tullessa ensi-iltaan niin kuin aktiivisesti on mukana promoamassa niitä. Ja totta kai se jotenkin auttaa myös silleen nostamaan niitä juttuja, jos itse näyttää sen, että hei, mä seison tämän jutun takana tosi vahvasti. Riippuu vähän perspektiivistä. Tietyllä tavalla kaikki julkisuus on hyvästä, mutta niin kuin, onko se välttämättä tarpeellista? Ei. Onko siitä haittaa? Tuskin. Mä haluaisin sanoa, että ei ole pakko olla somessa, jos on näyttelijä. Se, niin kuin, mä haluaisin uskoa näin. No siis sanotaan, että kyllähän sosiaalinen media on siinä mielessä hyvä työkalu, että on ihan kiva, että jos näyttelijällä on vaikka Instagram-profiili, missä on sitten vaikka vähän omista duuneista ja muutama tuore kuva itsestä, että se on työkaluna vaikka roolittajalle oikeasti ihan kätevä, mutta tarviiko siellä olla aktiivinen ja niin kuin postata 100 storya päivittäin, niin sitä en usko, että ei tarvitse.